Tähän on myöskin paneuduttu Pirkanmaalla, nimittäin paikallinen ammattikoulu vetää nykyisin kilpa-ajoneuvomekaanikkolinjaa. Kilpa-ajoneuvoasentajan koulutusohjelmaan haetaan parhaillaan käynnissä olevassa yhteishaussa. 3-vuotiseen koulutukseen valitaan tällä kertaa 18 opiskelijaa. Pirkanmaan taitokeskus eli tuttavallisemmin ammattioppilaitos on kouluttanut kilpa-ajoneuvoasentajia nyt 6 vuotta, eli 2 opiskelijaryhmää. Koulutushan on autoalan perusopinnot, ensimmäisenä vuonna yleisaineita, toisena vuonna jo valinnaisuuksia, joissa suuntaudutaan sitten kilpa-ajoneuvotekniikkaan. Pääsäännöllisesti ja työssäoppimisjaksot tulee siellä sitten kuvaan mukaan. Ja mahdollisesti myöskin rallitiimeissä ja kilpa-ajoneuvotiimeissä sitten toimiminen siinä ohessa kuuluu opetuksen kuviin. Miten motivoituneita opiskelijat tällä linjalla sinun mielestä ovat esimerkiksi verrattuna muihin opiskelulinjoihin? No todella hyvin kyllä. Niiden kanssa on ollut ilo työskennellä. Että hyvin itseohjautuvaa porukkaa. Ei ole paljon pitänyt heistä sinänsä niin sanotusti huolehtia. Että on kyllä mainio oppilasmassa ollut sisällä nyt tälläkin kertaa, mikä mulla tässä on käsillä. Toistaiseksi mittavimpana työnä ensimmäiset kilpa-ajoneuvoasentajaopiskelijat rakensivat koulun ohjauksessa siviili Toyotasta Super Saloon sääntöjen mukaisen kilpa-auton. Auto on käytännössä täysin alusta loppuun opiskelijoiden koulutyönä tekemä. Nyt koululla ei ole enää ollut yhteistyöprojektia, mutta monet opiskelijat ovat opiskelun ohessa rakentaneet omia kilpa-autojaan. Mikko Kataja teki opiskelun lopputyönään itselleen F-ryhmän Toyota Starlet ralliauton. Kai se on kiinnostus näihin vehkeisiin, että täällä pääsi käsiksi. Tuntuu ainakin siltä, että jollain lailla touhuu. Että tietenkin harrastusten kautta muutenkin, mutta täällä ehkä vähän pääsee sisälle asiaan enemmän. Kyllä se on ollut ihan mielekästä, että varsinkin tällainen oma projekti kun on, niin kyllähän se totta kai motivoi aika paljon enemmän. Että jos muuten vaan rappailisi. Kilpa-ajoneuvoasentajan koulutusohjelman käyneillä on hyvä valmius sijoittua työelämässä ammattimaisiin tiimeihin. Suomessakin täysipäiväisesti kilpa-ajoneuvoasentajia työllistäviä yrityksiä alkaa olla jo riittävästi. Normaalisti ralli- ja ratahommat tehdään kuitenkin vielä kaveripiirissä talkoilla. Jarmo Hakala on kilpailut opiskelijoiden rakentamalla Toyotalla. Auton huollosta kilpailuviikonloppuina on vastannut hyvin pitkälle kilpa-ajoneuvoasentajalinjalla olevat kaverit. Kyllä tämä porukka, mikä mullakin on ollut, niin on ihan kiitettäviä kavereita, ahkeria kavereita ja käden taitoa löytyy ja on kokemusta varmaan muistakin autoista kuin tästä, mutta se näkyy sitten siinä käyttäytymisessä ja yhteistyö on toiminut ihan mukavasti varikolla ja tosiaan niin ahkeria poikia.